Morjes! Mun nimi on Ville Laine ja olen Lojer Oyn toimitusjohtaja. Ja me Lojerilla valmistamme sairaala- ja hoitokalusteita kansainvälisille markkinoille. Lojer on täysin kotimainen yritys ja valmistamme kaikki tuotteemme omilla tehtailla Sastamalassa, Kempeleessä ja Orimattilassa. Kun uusi henkilö hakee meille töihin, niin yksi hyvin tärkeä asia on se, että mikä henkilön motivaatio on tulla juuri meille töihin. Eli arvostamme sitä, että hakija on ottanut meistä paljon selvää ja hänellä on selkeä päämäärä siitä, että miksi juuri me olisimme sopiva yritys hänelle työpaikkana. Ja muita hyvin tärkeitä ominaisuuksia ovat asenne ja motivaatio siihen työntekoon. Ja arvostamme tosi paljon sitä, että haluaa koko ajan oppia uutta ja kehittää itseään. Se on äärettömän tärkeä ominaisuus nuorissa, joita meille on haettu. Kielitaito on luonnollisesti hyvin tärkeä asia ihan riippumatta työtehtävistä. Ja erityisen hyvä kriteeri on venäjän kielen taito, eli mahdollisuudet päästä meille töihin ovat erittäin hyvät, jos hallitsee venäjän kielen. Hyvä esimerkki siitä, miten me rekrytoidaan ihmisiä, on Henkka, joka tuli aikanaan meille ammattikoulusta metallipuolelta työharjoitteluun. Ja siitä sitten hänet palkattiin valmistumisen jälkeen suoraan meille töihin. Oltuaan muutaman vuoden töissä hän jatkoi ammattikorkeakouluun ja opiskeli insinööriksi. Ja nyt hän työskentelee meillä riskienhallintainsinööri. Tuotantopuolen tehtävät ovat pääosin metallitaustaisia, mutta jatkossa trendi on yhä useammin poikkiosaamiseen, eli esimerkiksi mekatroniikka, sähköpuolen ja mekaniikan yhdistelmätutkinnot on erinomaisia meille. Ja tähän loppuun haluaisin sanoa, että omaan osaamiseen kannattaa panostaa ja mieluiten niin, että tekee sitä ja opiskelee sitä, mistä tykkää.